Tässä videossa mä yritän ottaa kaikki kilpailijat kiinni, kun pelialueena on koko Vuosaari. Ja voittajalle on 100 €. Ja mä lasken 100 ja peli alkaa. 7, 8. Nyt me mennään. Pelissä on siis 7 kilpailijaa, 3 2 hengen joukkuetta ja 1 soolojoukkue. Kilpailijoilla on myös tehtäviä, joita suorittamalla he saavat käyttöönsä erilaisia ekstraetuja. Jotta me ikinä saisin ketään kiinni. Mulla on kaikkien sijainti täällä. Mä näen koko ajan missä kaikki menee. Noniin, hippa on alkanut. Meillä ei ole mitään ideaa mitä me tehdään. Vois mennä Rastilaan. Ei, mennään Heeseen. Okei. Mennään Heeseen. Ruokaa. Peliaikaa on 3 tuntia ja aina puolen tunnin välein tulee uusi alue. Kolumbuksessa on Kasper ja Riku. Mennään sinne. Tämä on lisääntyvää hippaa, eli jos jäät kiinni, sinusta tulee myös hippa. Ruoka tuli, mulla on jäätelö. Tai no Rikun ei tullut, mut puoliksi. Puoliksi tuli. No joo. Mitä Riku tilasi? Mä tilasin juustohampparin muokattuna. Miksi sä sekoitit sen? No koska se tulee silleen paremmaksi silloin. Musta tuntuu. Sitten kuitenkin saadaan mahdollisimman Mitä tehtäviä me tehtäis? Se Trumpa-juttu voisi olla hyvä. Mä en nyt tiedä mistä mun kanteista etsii. Ei Kasper halua mennä normaaliin. Subissa ei ollut ketään. Mä käyn kattoo Lidlissä. Mä oon kohta kiertänyt koko Lidli. Täällä ei oo ketään. Ei ketään. Mitä muit mestoja edes on niinku Kolumbuksessa? Ei ne sittariin mene, niin on sinne varaa. Ai jaa, täällä on Hese. Mä menen Heseen. Nähdään siellä. Mä oon ihan just Hesessä. Ei täällä oo ketään. Me vaan lähettiin. Mä toivon, että se oli ihan hyvä idea. Mitäs me otetaan? Juustohampaa. Minuutti, mennään 560. Mä otin nyt yhden cheeseburger, koska se oli siinä valmiina. Mä menen nyt etsiä jonkun tyypin ja otan sen kiinni. Kyllä mä kaikki kiinni saan tänään, ei siinä mitään ihmeellistä. Yes! Kiitos Matille. 3, 4, 5, 6. Mä nyt lähdin vaan kävelemään jonnekin. Mä katsoin, että Teemu ja Martin olis jossain Rastilassa. Mä en nyt ehtinyt vielä safkaa, koska piti lähteä nyt tänne, että ottaa näitä kiinni. Mitä sä tekisit, jos joku tuolta tulee, jolla on ase? No tää on kyllä uimahallista nopea, mä en tiedä miksi. Tai oikeastaan syy, miksi mä tulin tänne uimahalliin on se, että täällä on vessa, mistä voi juoda vettä. Niin se onkin hyvä. No eipä muuta. Rentoudutaan hetki ja pistetään seuraava alue. Sitten mennään kyllä muiden kilpailijoiden perään. Nyt on aika kiinniotto lähellä. Teemu ja Martta on ihan tässä kulman takana. Ja sijainnin mukaan Teemu ja Martten on Alepassa. Niin entä jos mä vaan jään tähän Alepan ulko-ovelle venaamaan, että tää voi mennä ulos kaupasta. Kun on täällä Alepassa. Mitä vaan venaa täällä ulkopuolella, että me tulee ulos sieltä, sit musta on kiinni. Sitten jäätiin. Tultiin tänne Mustalahden tielle. Jee! Jäi! Ei tässä mitään. Mulla on nyt menossa ottaa Kasper ja Riku. Habos babos vaan kaikille. Me mennään nyt käymään kirkossa ja jatketaan peli sen jälkeen. Se ei riittänyt, joten piti tulla kauppaan. Kiitos kirkko. Lähdetään ottaa Kasper ja Riku kiinni. Pieni tauko. Käydään vähän täällä näin. Hetkonen. Tuolla on liikennemerkki. Haen ton. Sitten jatketaan. Yes! Me pisti nyt seuraava alueen jengille. Me ollaan edelleen Kasper ja Riku perässä. Ne on edelleen siellä jossain S-Marketin varmaan syömässä. 40 senttiä. Me ollaan kävelty Kolumbuksessa niiden ohityyli tai jotain, koska ne oli Kolumbuksessa. Ihan tämmönen chilli elämä. Me oltiin jo lähellä S-Markettia. Kiva maisemat täällä.
Ne onkin nyt liikkunut ihan alueen rajalle. Nyt me otetaan ne kiinni. Hugo just laitto, että me ollaan vaarallisen lähellä alueen rajaa. Kasperi, mä voin kohta haistaa teidät. Mua kyllä oikeesti pelottaa Tuomas, koska silloin se laitteli tuolla ryhmästä viestiä, että kyseli, että monta pistet muilla on. Silloin oli jo ajat sitten joku 15 pistet. Mä vaan ne 5 volttia, niin minuutti rapaa. 5 volttia solos. Paljon vielä aikaa. Ikiotsalla kiiltää, mutta tehtävät hoidetaan. Täällä on rappukävely 50 ei metriä. pelkoa lainkaan. Tässä on 102. Me sykkii rinnassa. Mä lupaan, tää 50 metriä on liikaa. Täysillä Tuomas, aina vaan painaa. 50 metriä tän. Kello kivinä, ei tätä miestä mahtaa. Ei pysähty, ei jarruta varmaa. Näin elämä maistuu, ei puolitiellä armoa. Kyllä se lentää, kyllä se lentää. Mun pitää vaan syödä se. Aamusta iltaan, joka hetki on Pallo. Tän jälkeen 21 nauraa maailmalle, ottaa riskin sairaan. Raudasta tehty, mutta sydän lyö humaan. Askeleet raskaat, mut silti kevyenä kulaa. Me ollaan tällaisessa paikassa. Kasper totta, että toi voi olla kodittomien kotipaikka. Me selvittiin sieltä huumepaikasta. Se tulee meidän perään. Ja mä en usko. Mä sanon, mä en usko, että se on yksin. Otettiin vähän kiertotie. Ei oo siis mun syy. Vaikka mä olin kartturi, mutta ollaan jo lähellä Kasperia. Noin 300 metriä päästä meistä. Tuolla rannassa. Ja me tullaan kyllä. Minä ja 2 Pepsi-tyyppiä. Me ollaan vähän korkealla. Kohta aika hienolla spotilla. Hugolla kestää kiivetä. Mut Hugolla kestää kiivetä. Ja päästään nopeammin alas. Sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. He ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusauksiin. Me ollaan nyt samalla hiekkatiellä, missä ne on ollut 2 minuuttia sitten. Mä laitoin uuden alueen. Meidän on pitänyt taktikoida tää ihan eri tavalla. Ne pääsee nyt helposti karkuun. Me nähtiin Hugo, 2 muuta. Mä näin ne 3. Ne käveli meitä vastaan. Me lähdettiin juokseen. Niin meni vaan mennä tonne. Ja mut koska Hugo saattaa piirittää meitä tuolta. Koska Hugo on valmiista muutenkaan. Nyt ne näki meidät. Me lähdetään ihan täysin perään. Me on menossa Lidlille päin. Me mennään myös. Ne näki meidät. Vaikka me oltiin ihan hemo kaukana niistä. Mennään Lidliin. Ne ei tajuu, että me tultiin täällä metsäreittiin. On aina niitä tässä Lidlillä. Niiden sijainti on Lidlissä. Me saadaan kiinni niin helposti nyt. Mä sanon, meidän peli oli tässä. Tässäkö tää oli? Mä luulen nähneeni äsken kaupan päässä johonkin tuolla. Vitsi. Tälleen tätä peliä pelataan. Meillä on nyt iso gängi. Meidän taktiikka on nyt mennä 5-6-0 Kolubuksen suuntaan. Hänellä liekki, joka palaa sisällä. Tuomas valloittaa kaiken, kipinä säkittää. Ei pelkkää työtä, elämä myös leikkiä. Tuomas on lähellä Vuosaaren huippua. Me yritetään nyt mennä piirittämään ne. Me otettiin bussi ja tultiin. Me ollaan lähellä kartanokenttää. Me ollaan menossa Vuosaaren huipulle. Mä oon nyt näiden Alepan poikien kanssa täällä. Me vähän hajannuttiin. Yritetään ottaa Tuomas kiinni, joka on Vuosaaren huipulla. Pieni ruokatauko tässä. No niin,
tilannepäivitys jonkun verran tapahtunut. Nyt me lähdettiin Tumen perään. Tume on niinku siellä Niinisaaren tiellä lähellä Mustavuorta. Jee! Otetaan Jussikisa Teslan kanssa. Hyvinhän tää menee vähän voitti, mutta ei voi mitään. Me ollaan nyt kävelemässä sinne, niin Koikkeli ja muut hipat jää jossain ihan tuolla niinku ihan alussa bussista. Kuitenkin otetaan nyt Tuomas kiinni. Nyt on semmoinen tilanne, että Tuomas ajaa meitä päin bussilla. Bussi tulee minuutin päästä tähän. Helppo peli. Tässähän kävi just niin kuin mä pelkäsin. Eli Tuomas oli saanut rauhassa tehdä tehtäviä ja kerätä pisteitä, jolloin hän nosti uuden elämän ja niin. Hän sai 15 sekuntia pakomatkaa. Se nyt parikymmentä minuuttia seuraavaan vika-alueeseen ja miettii, että ketä lähdetään ottaa kiinni. Tiedätkö kun Jämppäreissä siellä on ne kuvat, jotka on aina tälleen. Siis ne aina seuraa sitä, niin mä teen tälleen nyt. Nyt vaihtuu puhelin. Mulla on akku ihan lopussa. Iiro! Ei, Emilio, tee mulle tyytä! Mun tuntuu ottaa Iiro ja Raffe. Me ollaan ihan niiden vieressä. Me nähdään ne käytännössä tuolla hettarilla. Siis me ollaan niin lähellä niitä. Ne on tuolla. Niiden ei ole mitään hajua, me ollaan ottamassa niitä kiinni. Me on varmaan sukkasilta ja pelaa jotain futista siellä. Joku random niin, oikein, toi, me ei tietty se kanava, no niin. Nyt on momentumi. No niin, tää peli alkaa nyt pikkuhiljaa olemaan tässä. Tume sijainti päivitti 11 minaa sitten. Soittakaa sille. Tästä taitaa olla nyt semmoinen tilanne, että Tuomaksella on ollut sijainti ilman lupaa pois päältä yli 10 minuuttia ja nää saatiin alle 10 minuuttia sitten, joten saattaa olla tilanne se, että voittaja... Meillä on voittaja selvillä. Tällä kertaa kilpailun voittaja on Tuomas. Tässä on sulle 100 euroa. Mä donetaan tää Afrikkaan. Se oli kuva vielä kuva. Joo, sori. Tää oli Koikkeli tubettaa. Mutta eiköhän tää video ole kuitenkin nyt pikkuhiljaa olemaan tässä ja